on hermostui ja shokin hän sai, ehkä siksi on voittamaton. Myöskin harjoitus uuttera on auttanut kai, mut murhetta mullakin on. Mä pisteitä haalin ja osun kesken maalin, ette löytää voi tarkempaa. Mutta pyydystysmiehen ja aina puolitiehen, sillä pyssyä ei miestä saa. On luodikka tuttu ja voitto pikku juttu, olen tähtenä luokkaa A. Mutta loisteeni haihtuu, kun lempeen pyssy vaihtuu, sillä pyssyllä ei miestä saa. Miesten saa, miesten saa, koskaan pyssyllä miestä en saa. Ei sulhasta nappaa se, ken voi miehen tappaa, miestä sellainen kammottaa. Poika neidon jos kohtaa ja ammuntaan se johtaa, silloin yhteinen tie tuskin suudelmiin vie, sillä pyssyllä ei miestä saa. Tuota kiistaa siitä vaikkapa turkin saa. Mutta ammun tarmaan, vain putkaan johtaa varmaan, sillä pyssyllä ei miestä saa. Jos rauhoitus aikaan, saat kotkan viet sen paikkaan, joka toppauksen suorittaa.